Tänään energiat ovat vahvasti uuden alun ja oman sisäisen voiman teemassa. Kuu on hädässä ja sen kasvava vaihe tuo mukanaan tunneperäistä vakautta, mikä auttaa meitä keskittymään käytännön asioihin ja tavoitteiden saavuttamiseen. Auringon ja Saturnuksen yhtymä korostaa vastuullisuutta ja sitoutumista, mikä voi inspiroida meitä tekemään pitkäjänteisiä päätöksiä. Aurinko Uranuksen kanssa suosiollisessa suhteessa tuo innovatiivisia ideoita ja rohkeutta kokeilla uusia asioita. Samalla Aurinko Neptunuksen kanssa voi hämmentää rajoja todellisuuden ja unelmien välillä, joten on tärkeää pysyä maan pinnalla. Pohjoisen solmun taantuma voi aiheuttaa epävarmuutta tulevaisuuden polkujen suhteen, mutta tämä on myös mahdollisuus syventää itsetuntemustamme. Tänään kannattaa kuunnella sydäntä ja olla avoin uusille mahdollisuuksille. Keskity tänään käyttämään luovuuttasi ja kommunikaatiotaitojasi, sillä kuu muodostaa myönteisen aspektin Merkuriukseen illalla. Muista, että jokainen haaste on mahdollisuus kasvaa ja oppia. Luota itseesi, sillä tämä päivä tuo mukanaan mahdollisuuksia, jotka voivat viedä sinut uusiin korkeuksiin. Lataa Pax, horoskooppi ja astrologia kanavan kuvauksesta saadaksesi henkilökohtaisia horoskooppeja, parisuhdeanalyysin ja biorytmin.